kasvavilta lapsen täysipainoisen ravinnon. Jeesus puhui aikanaan fariseuksista, jotka asettivat toisten niskaan raskaita taakkoja, joita eivät olleet itse lainkaan valmiita kantamaan. Ovatko hylkeiden metsästys kielletty? Ei pitäisi olla, koska saisimme silakkaa enemmän syötäväksi. Mutta nyt on hylkeitä, jotka syö sen silakan meidän puolestamme. Täällä on väitetty, että kasvisruoasta saisi aina samat ravintoaineet kuin lihasta. Ei aina saa. Keskustelu, mitä tämän asian ympärillä on ollut, on minusta elitististä, moralistista ja ällöttävää. Stalinistit. Stalinistinen.